No niin, kello on siirtynyt lukemaan 11.10 ja voitaisiin lähteä jatkamaan tosiaan nyt sitten meidän niin tuota seminaaria ja Ilkka liittyikin ja kuvakin nyt näkyy. Eli mennään meidän ohjelmassa eteenpäin ja otetaan seuraavaksi sitten Problem Oriented View ja aihetta. Ja tosiaan nyt sitten Ilkka Kunnamo, seuraava osuus, ole hyvä. Ilkan suunnalta nyt ei kuulu ääni. Kuuluu rahinaa hieman, mutta ääntä en mä saa nyt kuuluviin. Joo, ei kuulu ääni. Joo, odotellaan hetki, jos Ilkka saa uudella liittymisellä äänet toimimaan paremmin. Tosiaan tuossa nyt oli näistä indekseistä vielä tuossa chatin puolella jatkokeskustelua ja Kari Heinonen esitti siinä hyviä ideoita tästä, että joo, edelleen kuuluu rahinaa. Joo, okei, kuuluuko nyt? Kuuluuko no nyt? Kuuluu. Anteeksi, mä kikkailin kahdella Teamsilla, kun mä olin tuossa samanaikaisessa toisessa kokouksessa ja näköjään niillä oli interaktio keskenään. Okei, eli nyt olen täällä ja äänikin ilmeisesti kuuluu. Kuuluu ääni. Hyvä, selvä. Eli voidaanko aloitella? Aloitellaan vaan, ole hyvä. Varmaan jaat itse varmaan esityksen. Kyllä jaan, joo. Okei, joo, kiitos kutsusta. Olen aikaisemminkin näissä ollut mukana, mutta ehkä valitettava vähän olen ehtinyt näihin aikaisempiin seminaareihin, kun on ollut niin paljon muita menoja. Eli mä olen siis terveyskeskuslääkäri osa-aikaisesti, niin kuin näkyy, olen valkoinen takki päällä. Ja Duodeckimilla on päätyöni, eli tällä hetkellä kehitän siellä päätöksentukea ja omaoloa ja erilaisia sähköisiä palveluita. Panen nyt tämän videon pois päältä, niin ei se turhaan sitten vie kaistaa. Ja mä nyt hiukan ehkä tuotan Esa-Matille pettymystä, että esitys ei ole suinkaan nyt mikään kattava esitys tästä problem-oriented recordista, vaan että tässä on ehkä vähän niin kuin yleisempää ja laajempaakin asiaa siitä, että millä tavalla ajattelen, että tämä SNOMED CT olisi hyödyllinen ja millä tavalla sitä voisi käyttää. Ja mä nyt lähden ihan näistä nykyisten koodistojen ongelmista. Eli aika usein kliinikolle on semmoinen ongelma, että riittävän täsmällinen koodi puuttuu. Ja milloin me tarvitaan sitten täsmällinen koodi, niin sanoisin näin, että kaksi ongelmaa tulee koodata kahdella eri koodilla, jos niiden ongelmien hoito eroaa, koska se koodi ohjaa toimintaa, se ohjaa resurssien varaamista. Eli jos on kaksi tilannetta, joita hoidetaan eri tavalla, niin silloin olisi järkevää myöskin koodata ne eri tavalla, koska ne helpotukset tästä koodaamisesta ja ne hyödyt tulee nimenomaan sen kautta, että pystytään ohjaamaan toimintaa ja tuomaan mukaan tietämystä ja niin edelleen. Ja se kirjaaminen kannattaa aina tehdä sillä tarkoituksenmukaisella hierarkian ja granulaarisuuden tasolla ja usein se taso on se myöskin se kaikkein luontevin. Sanotaan niin, että tulee vaikka potilas, jolla on kuumetta ja sitten verikoe näyttää, että hänellä on myyräkuume, niin kaikkein selkeintä tietysti on sitten kirjata hänelle diagnoosiksi myyräkuume. Mutta jos meillä on semmoinen koodisto, kuten esimerkiksi ICPC, joka ei tunne myyräkuumetta, niin sen jälkeen sieltä joudutaan etsimään muu virusinfektio, jolla me menetetään kaikki se hyödyllinen tieto siitä, että mikä tällä potilaalla oikeasti on ja miten sitä ehkä kannattaisi hoitaa. Ja on ihan selvää, että lääketieteen kehittyessä koodauksen tarkkuusvaatimukset koko ajan lisääntyy ja yksi semmoinen valtava harppaus tulee olemaan sitten, kun aikanaan saadaan genomikeskus ja saadaan genomianalyysejä aikaiseksi, niin sen jälkeen monet taudit jakaantuu useisiin uusiin alaryhmiin sen perusteella, että minkälainen geneettinen tausta niissä on.
No sitten toinen ongelma on se, että tämmöinen sopiva hierarkian ylätaso puuttuu. Eli jos me nyt tuotetaan tämmöinen ongelmalista, niin sen pitäisi olla niin kuin riittävän ylätasolla ja sen pitäisi muodostua tämmöisistä kokoavista käsitteistä. Ja toki me voidaan antaa nimi jollekin ongelmalle ja yhdistää siihen sitten vaikkapa monta ICD-10-koodia, mutta niin kauan kuin sillä ei ole yhtä koodia sillä käsitteellä, niin on hyvin vaikea tuottaa semmoista työkalua, joka hallitsisi esimerkiksi eri kielet, erilaiset synonyymit, hallitsisi ammattilais- ja potilastermit edikseen, jos aina nämä kaikki termit jouduttaisiin liittämään niin kuin usean koodin yhdistelmin. Eli me tarvitaan semmoinen referenssikoodi, joka vastaa juuri sitä oikeaa ylätason käsitettä, jota me halutaan käyttää. Ja sitten se ongelma on se, että meillä on käytössä kilpailevia koodistoja ja ehkä Suomessa se hankalin tilanne on tämän ICD-10 ja ICPC:n kanssa, joissa on paitsi, että niiden tavallaan tämä granulaarisuuden taso on hyvin erilainen, niin myös sekannuksenkin vaara sillä tavalla, että aivan sama koodi voi tarkoittaa eri käsitettä näissä kahdessa koodistossa. No niin. Mennäänpäs kenkäkauppaan sitten seuraavaksi ja nimenomaan tämmöiseen nettikenkäkauppaan, eli ei semmoiseen, jossa fyysisesti asioidaan. Ja sieltä löytyy tämmöinen digitaalinen hylly ja aika nopeasti sitten ostaja, hän haluaa tämmöiset pikkusen korkeavartisemmat kengät ja haluaa ehdottomasti, ne ovat ruskeat, niin hahmon tunnistus erittäin nopeasti sieltä hyllystä löytää, että hei, että tossapas on hyvännäköiset kengät, että noin mä haluan. Mutta sitten sen jälkeen seuraa se digitaalisen kenkäkaupan ongelma. Siellä on niin hyvä valikoima, että näitä juuri halutun näköisiä ja värisiä kenkiä niin on tosi monta eri kokoa. Eli tämä kenkäkauppa on niin hyvä, että siellä on yhden desimaalikymmenyksen tarkkuudella nämä kenkien koot. Niin tässäpä tuleekin sit nyt vähän ongelma sitten, että minkäs minä näistä nyt valitsen, jos on kovin pedantti ihminen, niin hän jää kauankin tätä pohdiskelemaan, mutta joku nyt sitten summa mutikassa valitsee. Mutta se, mikä teistä nyt havaitsette tästä kuvasta, että tämä hahmon tunnistus ei tässä hirveästi auta, eli on aika vaikea edottaa edes tätä rivin ensimmäistä ja tätä rivin viimeistä kenkää koon perusteella toisistaan, kun siinä on vain yksi numeron puolikas eroa näiden kenkien koolla. Eli ollaan ongelmassa, jos on liian granulaarinen koodisto. No sitten okei, tulee vielä vähän lisävaikeutta sitten, että jos näitä kenkien numerokoodistoja on hyvin erilaisia, että tässä on nyt 4. Tässä nyt nähdään, että jos nämä eri maat sitten rupeaa käymään kenkien tukkukauppaa keskenään, niin Boris Johnson ja Donald Trump pääsee suhteellisen helposti yhteisymmärrykseen siitä, että paljonko minkäkin kokoisia kenkiä halutaan, mutta että Macronilla on sitten jo paljon isompi ongelma ja samoin Japanin pääministeri Sugalla niin on isompi ongelma, kun pitäisi päättää, että minkä kokoisia kenkiä tilataan. Eli eri koodistot, paitsi että ne koodaa, niillä on eri koodinimiä, niin ne tarkoittaa sitten myöskin vähän eri asioita usein. No nyt otetaan esimerkiksi potilas, jolla on sepelvaltimotauti. Ja nyt jos me vaan kerätään ne ICD-10-koodit, jotka tästä henkilöstä on sinne tallentuneet, niin tässä nyt voisi olla lista ihan todellisia ja kullakin kirjaushetkellä niin tämän potilaan tilannetta hyvin kuvaavia ICD-10-koodeja. Eli kirjaaja on joka tilanteessa niin koodannut ihan oikein. Potilaalla on ollut ensin rintakipuoire, sen jälkeen on päätetty, että tämä on rasitusangiina, sen jälkeen tuli äkillinen kohtaus, sitten tuli äkillinen sydäninfarkti ja sitten kun se uusiutui tämä sydäninfarkti, niin silläkin on oma koodinsa. Ja sitten kun potilas on jälkiseurannassa, niin sitten voi olla, että koodataan, että se on vanha sydäninfarkti. Hän tuli sen takia kontrolliin, että hän oli joskus ollut sydäninfarkti. Tämä ei ole kauhean helppoa, ainakaan jos automaattisesti kootaan ongelmalista, joka sisältää nämä kaikki. Pitäisi olla joku yhdistävä koodi näille ja nyt jo nähdään, että ICD-10 sitä ei löydy,
koska ei edes 3 merkin tarkkuudella niin ei päästä niin kuin millään tavalla kuvaamaan sitä potilaan ongelmaa. No SNOMEDista löytyy sitten tämmöinen krooninen iskeminen sydänsairaus, joka varmaan kuvaa tämän potilaan tilannetta parhaiten silloin, kun tilanne on tämä. Mutta sitten jos potilaalla olisi ihan ensioireena ja löytyisi heti akuutti sydäninfarkti, niin siinä tilanteessa varmaan tämä, vaikka tämä olisi sitten, siellä olisi erilainen SNOMED, joka siinä vaiheessa kuvaisi sen potilaan ongelmaa. Ja sitten vielä tästä termistä, että voisi jopa miettiä, että olisiko se nimen oltava siinä ongelmalistassa vieläkin lyhyempi, että olisiko se tässä tapauksessa vain sepelvaltimotauti, eli selvittäisi yhdellä ainoalla sanalla. No nyt tässä on esimerkki, kun me rakennetaan päätöksentukea Duodeckiin, missä on yritetään kaikki mahdolliset potilaskertomuskoodit sitten linkata joihinkin tiettyihin käsitteisiin, ja tässä tapauksessa on nyt semmoinen käsite kuin tyypin 2 diabetes, mutta me nähdään, että ICD-10-tasollakin niin siellä voi olla hyvin erilaisia termejä, puhumattakaan, että sitten siellä on mukana myös ICPC-koodit. Koodistomäppäystä helpottaisi, jos olisi semmoinen referenssikoodisto, johon nämä kaikki mapataan. Ja silloin tämä K-subset tarjoaa yhden mahdollisuuden löytää sieltä aina sitten sopivan hierarkiatason koodin. No, sitten meillä on semmoisia käsitteitä, jotka on ihan tärkeitä ja joita olisi hyödyllistä olla siellä ongelmaluettelosta, mutta jotka ei löydy näistä meidän tällä hetkellä käytettävissä olevista koodistoista. Ja esimerkiksi tämä ensimmäinen esimerkki, niin yksi kaikkein yleisimmistä potilasryhmistä, joita mulla käy ajavaraus vastaanotolla, niin on sellaiset henkilöt, joilla on suuri kardiovaskulaarinen riski ja jotka ovat sen takia seurannassa. Ja mitä mä laitan sinne ongelmalistalle? Mielelläni laittaisin sinne tämmöisen ongelman kuin, että sepelvaltimotaudin riski on suurentunut. Ja samalla tavalla voi olla muitakin sitten tämmöisiä riskiä kuvaavia nimikkeitä täällä ongelmalistalla. Toi alimainenkin on valitettavan yleinen ja tällä hetkellä se on lähinnä vaan ammattilaisen hiljaista tietoa, jos hän tämän potilaan pitkältä ajalta tuntee. No, miten tätä SNOMED-CT:tä sit voisi käyttää tämän ongelmallistan ylläpidossa? Se ei ole se primaarikoodisto, mistä haetaan, vaan se toimii referenssikoodistona eikä tämmöisenä primaarisena tallennuskoodistona. Eli se tallennettu koodi usein on spesifisempi sillä hetkellä, kun se potilas käy. Granulaarisuus valitaan aina tarkoituksenmukaisella tavalla niin, että se yhdistää nämä alemmat käsitteet niin yhdeksi listalla näkyväksi koodiksi. Ja kun siellä taustalla on se yksi koodi, niin sitten se mahdollistaa tosi nämä asiat, mitä Peterkin jo tuossa esitteli, näyttäminen eri kielillä, ei vain eri puhutuilla kielillä, vaan näyttäminen tosiaan asiakkaan ja ammattilaisen kielellä. Ja sitten se mahdollistaa yhdistämisen tietämykseen juuri oikealla hierarkiatasolla. No sitten tämä episodin seuranta on olennainen. Eli silloin kun ammattilainen kirjaa, niin se ideaalinen tilanne oli se, että hänellä olisi aina se aikaisempien ongelmien lista nähtävänään. Sen jälkeen hän bongaisi sen ongelman, jota nyt käsitellään, ja sen kontaktin lopussa hän kirjaisi sen tarkimman koodin, joka sillä hetkellä ja sen hetkisen tiedon perusteella pystytään kirjaamaan. Ja sillä tavalla syntyy niin kuin eri koodien ketju, alkaen ongelman oireen nimestä diagnoosiin, ja sitä pystytään aikajanalla seuraamaan, ja nähdään myös, että missä vaiheessa tämä tarkka diagnoosi muuttui. Eli nähdään, että missä vaiheessa se ongelman määrittely tarkentui. Ja jos tämä tapahtuisi aina, niin tällä olisi aivan valtava merkitys laadunvarmistuksen kannalta. Eli me voitaisiin tunnistaa ne tilanteet, joissa diagnoosi ja hoito viivästyi. Ja tällainen järjestelmä voisi kokonaan korvata sen hyvin jäykän hoitotakuun aikamääreiden kirjaamisen ja seurannan, jota me tällä hetkellä toteutetaan. No, sitten meillä on palveluita, joissa asiakkaat itse kirjaa asioitaan. Itse olen nyt kehittämässä omaa olopalvelua ja sen oirearvioita. No, tehtiin tässä sitten semmoinen harjoitus, että katsottiin, että miten SNOMED-CT:stä löytyy hengitystietulehduksen oirearvioissa asiakkaalta
kerätyt vastaukset ja ne oireet, mitä hän ilmoitti, ja todettiin, että oikeastaan kaikki löytyi, mitä me siinä omaolo-oirearviossa käytettiin. Eli hyvin löytyivät, mutta eivät suinkaan kaikki siitä core subsetista, eli tässä tuli jo heti ilmi, että jo näiden omaolo-oirearvioiden koodaamiseen niin me tarvitaan enemmän koodeja kuin mitä se core subset sisältää. No sitten myös semmoinen havainto, että meillähän on tämä Unified Medical Language System, ja sehän itse asiassa kyllä sisältää myös niinku oman tämmöisen Concept Unique Identifierin joka ikiselle käsitteelle, joka myös Nomed-CT:stä löytyy, että on olemassa myös tämmöinen UML-SKUI, jolla myös pystyttäisiin nämä samat asiat koodaamaan, eli vaan tämmöinen havainto, että siis Nomed-CT-koodi ei kuitenkaan ole se ainoa mahdollisuus, millä voi asioita koodata. No sitten mä näytän ihan pienen demon siitä, että millä tavalla duodeckimin päätöksentuen osana oleva diagnoosikohtainen yhteenveto toimii. Ja se toimii sillä tavalla, että täällä on aina näkymissä tämä potilaan diagnoosilista, ja tämä olisi nyt hyvä olla just semmoisella suhteellisen ylätason granulaarisuuden tasolla, että se sisältää niin kuin kunkin ongelman siellä vain yhteen kertaan. Jos me valitaan sieltä diagnoosi, niin silloin se näyttää lääkityslistalta, mikä on diabeteslääke, näyttää diabeteksen kannalta tärkeät mittaustulokset, näyttää onko ne riittävän tuoreita, onko ne poikkeavia, näyttää päätöksentuen palautteita, hoitosuosituslinkkejä, sisältää myös linkkejä esimerkiksi laskureihin, jotka on hyödyllisiä tämän taudin hoidossa. No nyt jos me valitaan sieltä nivelreuma, niin nyt siellä näkyy erilaiset lääkkeet korostettuna, siellä näkyy nivelreuman seurantakokeet, jotka on erilaisia kuin diabeteksen seurantakokeet, sieltä löytyy hoitosuosituslinkit, jotka on nyt nimenomaan sitten hyödyllisiä tämän nivelreuman hoidossa. Valitaan vielä eteisvärinä, jälleen ne näytettävät tiedot muuttuu, ja esimerkiksi täältä pääsee suoraan sitten hyppäämään semmoiseen laskuriin, joka kertoo, että kuinka hyvin tämä varfariinilla toteutettu antikoagulaatiohoito, että kuinka se hyvin se on pysynyt tavoitetasolla. Eli tällä tavalla niin saadaan niin kuin suoraan apua siihen hoitotilanteeseen. Ja nyt jos tämä olisi edelleen kehittynyt systeemi, niin kuin joissakin hyvissä potilastietojärjestelmissä on, niin täältä pystyisi nyt sitten heti määräämään uuden kokeen, jos huomaa, että se koe oli liian vanha. Täältä pystyisi lääkelista jatkona heti menemään lääkkeen määräämisosioon ja määräämään uuden lääkkeen tai tekemään jotain muita semmoisia toimintoja, jotka siirtyy sinne potilaan hoitosuunnitelmaan. Ja se, mikä diagnoosi valitaan aktiiviseksi sen potilaan tietojen käsittelyn aikana, niin välittömästi tuo sitten ammattilaiselle semmoisen työkalupaletin, joka helpottaa sen hoitoa. Ja minä, joka olen yleislääkäri, on hyvin tavallista, että mä käsittelen 3 eri potilaan ongelmaa sen saman kontaktin aikana. Ja tämmöinen työkalu silloin nopeuttaisi mun työtäni tässä tilanteessa. No sitten meillä on yksi semmoinen käyttötarve, joka on tunnettu esimerkiksi se, että kun meillä on tuolla terveysportissa alueellisia hoitoketjuja, niin olisi aika näppärä, jos ne voitaisiin tähän potilaan ongelmalistalle liittää, niin kuin mä äsken tuossa näytin, että oli niitä hoitosuosituslinkkejä, niin niiden joukossa on myös nämä alueelliset hoitoketjut, ja tällä hetkellä se jo toimii sillä tavalla, että jos mä toimin vaikka Keski-Suomessa, niin mulle tulee siihen näkyviin Keski-Suomen alueellisten hoitoketjujen linkit automaattisesti. Tämä Nomed-CT-sovetus hyvin näiden hoitoketjujen koodaukseen. Sitten meillä on tietokantoja, joista voi hakea hyvin monipuolisella sanastolla. Tuolla Terveysportissa on tämmöinen EBSCOn tuottama Dynamed-tietokanta. Ja EBSCOlla on semmoinen sanastopalvelin, joka sisältää kokonaisuudessaan koko Nomed-CT:n, koko LOINKin, koko RX-normin. Ja siellä on kyvykkyys indeksoida koko tämä tietokanta kaikilla näillä koodeilla, jolloin sitten voitaisiin myös potilaskertomustietojen perusteella niin ikään kuin suoraan laukasta hakuja täältä tietokannasta. No sitten meillä on semmoinen kuin Cochrane Library. On tämmöinen kokoelma systemaattisia kirjallisuuskatsauksia, ja Cochrane on rakentamassa tämmöistä pikoontologiaa, joka tarkoittaa, että voidaan määritellä potilasryhmä,
diagnoosi, demografiset tiedot, riskitekijät, voidaan määritellä interventio, eli se hoito, mitä suunnitellaan, vertailuinterventio, johon sitä tutkimuksessa verrattiin, ja outcome, eli se hoidon tulos, jota tavoitellaan, niin kaikki nämä koodataan, ja tässä Cochrane-ontologiassa ne koodataan SNOMED-CT-koodeilla. Ja edelleen sitten Cochrane käyttää kaikkien julkaistujen tutkimuksen tekstin automaattista analyysiä ja tämmöistä AI-teknologiaa, jonka avulla luokitellaan esimerkiksi, että minkä Cochrane-ryhmän alueelle tämä kyseinen uusi tutkimusjulkaisu kuuluu ja onko se sen tyyppinen julkaisu, että se on relevantti tässä kyseisessä systemaattisessa katsauksessa. Siellä välittävänä tekijänä on koodistoja ja SNOMED-CT voi olla siellä piilossa takana tämän työkalun apuna. No, tässä on yksi esimerkki, miten sitten luetaan sähköisen potilaskertomuksen vapaata tekstiä. Myös luetaan sitä koodattua tietoa, mikä louhitaan esiin lääkehaittoja, eli automaattisesti tunnistetaan, että onko tällä potilaalla ollut joku haittavaikutus jostakin lääkkeistä. Ja voi olla, että potilaalla on aloitettu joku lääke, hän on sen jälkeen vähän myöhemmin saanut jonkun oireen ja kukaan ei ole missään vaiheessa tajunnut, että tämä oire johtuukin siitä potilaalle aloitetusta lääkkeestä. Tämmöisellä työkalulla niitä pystyttäisiin sieltä automaattisesti tunnistamaan. No, mennään vielä vähän pitemmälle tulevaisuuteen, niin tämmöistä konenäköä on jo testattu. Tässä on esimerkki, että millä tavalla voidaan esimerkiksi automaattisesti tuottaa leikkauskertomus, varoittaakin kesken kaiken, jos rätti unohtui vatsaonteloon, valvoa potilasta, seurata potilaan kuntoutumisen edistymistä, valvoa käyttääkö lääkärit tai hoitajat käsihuuhdetta ja toisin sanoen videoida kaikkea, mitä näissä potilaskontakteissa tapahtuu. Kun tätä harjoiteltiin, niin todettiin, oli pakko käyttää infrapunasignaalia, koska sillä tavalla pystyttiin välttämään sitten liian intiimit kuvakulmat ja sen potilaan henkilöllisyyden ja kasvun ilmeinen näkyminen tässä itse videotallenteessa. Ja voidaan ajatella, että kaikki, mitä siellä potilaskontaktin aikana tapahtuu, niin voitaisiin tulevaisuudessa automaattisesti kirjata. No, sitten tietämys voidaan myös organisoida ja koodata. Nyt on käynnissä tämmöinen IBM on Fire-projekti, jossa lääketieteellinen tieto koodataan Fire-muotoon. Ja tässä on nyt esimerkki vaikka erittäin ajankohtaisesta tutkimuksesta. Toistaiseksi ainoa lääke, jonka on todettu tehoavan tämän koronavirustaudin vaikean muodon hoidossa. Niin nyt ne yksittäiset tutkimukset on koodattu sillä tavalla, että siellä on SNOMED-CT-koodit sekä kuvaamaan sitä potilasryhmää, eli kuvaamaan myös kaikkia niitä hoidon tuloksia, jotka on saavutettu. Ja sen jälkeen, kun joskus päästään siihen, että kaikki tutkimustulokset on tällä tavalla koodattu, niin sen jälkeen voitaisiin rakentaa oikeastaan yksi ainoa päättelysääntö, joka poimii aina tietämyksen mukaan lukien hoidon odotetun vaikutuksen suuruuden suoraan tutkimustuloksissa ja yhdistää ne niihin potilaisiin, jotka voisivat tästä hoidosta hyötyä. Eli tässä on erittäin paljon nyt tapahtumassa tämän HL7 puitteissa myös. Käytän tilaisuuden käyttää yhden puheenvuoron myös näistä jatkotoimista, joka on sitten kohta Esamatin aiheena. Eli ajattelisin sillä tavalla, että näitä uusia SNOMED-CT-koodeja niin kannattaa ottaa käyttöön näihin suomalaisiin subsetteihin ainoastaan sitä mukaan, kun niitä tarvitaan. Eli sinne ei kannata turhia koodeja laittaa, vaan semmoisia, joiden tarve ilmenee käytännön työssä. No, jonkinlainen pesämuna kuitenkin täytyy olla, ja erittäin hyvä pesämuna minusta on tämä Core Subset, josta sitten vähitellen, johon voidaan tehdä tämmöinen suomalainen laajennus. No, jotta tätä pystyttäisiin käyttämään, tätä SNOMED-CT:tä, niin se vaatii hyvin kehittyneitä IT-työkaluja, jollaisia koko maailmassakin on vielä aika vähän, ja se vaatii myös sitten näiden potilastietojärjestelmien toimittajilta, että he integroivat näitä työkaluja siihen omaan järjestelmäänsä.
Ja niiden pitäisi olla valtakunnallisen infran osana ihan samalla tavalla kuin on koodistopalvelu tai kantapalvelu. Ja kysymys on siitä, että mistä löytyy rahoitus ja mistä löytyy tekijät tämän IT-infran tekemiselle. No, nämä uudet kirjaamistavat, joista mä tuossa äsken näytin vilauksen, niin on tavattoman tärkeitä. Potilas itse pitää saada kirjaamaan omakantaan asioita. Voi olla, että erilaiset seurantalaitteet kirjaa niitä ihan automaattisesti. Tekoäly analysoi vapaata tekstiä, eikä vaan tekstiä, vaan myös puhetta tai videokuvaa. Eli nämä on semmoisia asioita, joita pitäisi kehittymään tässä tulevaisuudessa. Ja koko ajan täytyy pitää mielessä, että mitä hyötyjä me tässä tavoitellaan. Me tavoitellaan asiakkaan ja ammattilaisen jaettua ymmärrystä, jota tämmöinen yhdessä tai ymmärrettävällä tavalla sanoitettu ongelmaluettelo osaltaan tuo. Kognitiivinen kuorma vähenee, jos meidän ei tarvitse näitä koodeja käsitellä, vaan ne toimii siellä taustalla. Ja se sopiva granulaarisuustaso on aina se, joka on intuitiivisesti sillä ammattilaisella mielessään siinä hoitotilanteessa. Laatua ja vaikuttavuutta saadaan lisää, kun integroidaan tietämystä asiakastietoihin, ja tuottavuutta ja tehokkuutta saadaan lisää, jos toimintoja automatisoidaan ja rakennetaan automaattista toiminnanohjausta. Kiitoksia. Joo, kiitoksia Ilkalle. Siinä oli hyvin tiiviisti, hyvin isoja ja myös sinne kauemmas kurkottavia ajatuksia. Meillä tosiaan Ilkka piti hyvin lupauksensa ja hyvin tiiviisti piti tämän alustuksen. Tuleeko heti ajatuksia ja kommentteja tähän? Kaija Saranto ainakin kiitteli jo erittäin inspiroivasta jälleen kerran esityksestä. Kiitoksia Ilkalle. Mutta tuleeko kysymyksiä tai kommentteja nyt tähän suoraan heti niin kuin Ilkan esityksen jatkoksi? No jos ei muilla ole heti, niin mietin tosiaan nyt sitten tätä. Sä aika paljon tässä nostit niin kuin esiin tätä niin kuin tietämyslinkitysten mahdollisuuksia. Ja niin kuin tuossa äsken Petterin esityksessä esimerkiksi tuli semmoisia tavallaan heti käyttäjälle näkyviä, kun ollaan hakemassa niin kuin oikeita tietoja, miten nopeasti löydetään sopiva. Ja tähän liittyy just tuohon granulaarisuusasiaan, mitä sä tuossa esimerkiksi kuvasit. Ja sä nostit tuossa aika hyvin näitä esimerkkejä siitä, että mitä tuolla maailmalla tehdään esimerkiksi just tämän Cochranein ympärillä ja EBSCOlla ja näiden kansainvälisten muidenkin luokitusten ympärillä. Mutta miten sä näet sen, että miten sitä puolta pystytään tuomaan, että miten se helpommin saataisiin hyödynnettäväksi sitten kaikki tämä, mitä sä tässä esitit. Että millä tavoin me pystyttäisiin ikään kuin laskemaan ja madaltamaan kynnystä siihen, että näitä ratkaisuja saadaan käyttöön. No kyllä, se on niin kuin paljon tämmöistä infrasrakentamista. Tietenkin se, mitä mä esitin, niin liittyy sidonnaisuuteen, eli se on mun työtä nyt, että mä teen juuri tämmöisiä tietämystyökaluja. Mutta kyllä musta se Peterin esitys siitä, että kun haetaan jotain koodia, niin on ihan äärimmäisen tärkeää, että kuinka helposti se koodi löydetään. Ja me on Peterin kanssa esimerkiksi nämä synonyymisanastot, niin nämä on tehty kansallisen terveyshankkeen aikana, sanotaan joskus siellä vuonna 2002-2004. Eli pitkälti yli 15 vuotta sitten ja vieläkään tuskin kukaan, mikään meidän potilastietojärjestelmistä niin on ottanut näitä synonyymisanastoja käyttöön, vaikka ne on ollut niille koko ajan tarjolla. Eli jotain pakkoa tai porkkanaa tai sitten tämmöistä niin kuin vaikka jollakin FHIR-rajapuilla indeksoitua työkalua tai integroitua työkalua tarvitaan, että kyllä on ollut ihan ikävää seurata, kuinka hidasta näiden järjestelmätoimittajien on ollut hyödyntää niitäkään asioita, jotka on olemassa. Tarvitaan semmoista infraa, joka voidaan plug in sinne. Ja siinä mä kyllä uskon, että nämä FHIR-rajapinnan kautta tehdyt tämmöiset niin kuin lisäosat, jotka voisi olla standardoitu, jotka voitaisiin tarjota valtakunnallisina palveluina, niin se voisi olla yksi reitti siihen, että kun rupeaa kirjaamaan uutta diagnoosia, niin siinä vaiheessa käytettäisikin siellä taustalla semmoista työkalua, joka sisältää juuri niitä asioita, mitä Peter esimerkiksi tuossa äsken demosi.
Joo, kiitoksia. Tuleeko muita ajatuksia tai kommentteja osallistujilta tähän Ilkan esitykseen? Nyt esimerkin tosiaan tuosta FIRE-aihepiiristä, ja tämähän nyt on silleen kiinnostava tietysti, kun aika monissa projekteissa ja ympäristöissä tällä hetkellä just tuota FIRE-pohjastandardia käytetään, ja sä näytit sieltä tämän EBM:n FIRE-ajatuksen, niin pystytkö vielä pikkusen avaamaan sitä lisää, että millä tavoin ja minkälaisilla kokoonpanoilla siinä niin kuin työskennellään eteenpäin? Sä ilmeisesti tätä tunnet hyvin enemmänkin. Joo, kyllä mä tunnen ja mä voisin oikeastaan tuossa, otapas vähän, minäpäs niin kaivan tuosta esiin sähköpostin ja näytän kohta sieltä yhden sähköpostiviesti. Mä oon itse mukana tässä työssä, mä oon ollut oikeastaan ideoimassa tätä, eli mä oon ollut niin kuin, järjestin ensimmäisen tapaamisen Snomed CT-ihmisten kanssa tuolla HIMSS-kongressilla Las Vegasissa, jossa tämä asia ensimmäisen kerran otettiin esiin, mutta otapas nyt, mä jaan tosta vielä ruutuni uudelleen. Joko nyt rupes näkymään. Niin tätä hommaa vetää Brian Alper, joka oli aikaisemmin EBSCOlla töissä ja viikoittain on suuri joukko kokouksia, jotka on kaikille avoimia, eli toisin sanoen mä toimitan tämän linkin ja kuka tahansa voi liittyä, ilmoittautuu vaan Brian Alberille ja sen jälkeen hän voi liittyä näiden eri työryhmien kokouksiin ja tässä on nyt listattuna, että mitkä eri työryhmät tällä hetkellä kokoontuu ja tuossa on aika, itärannikon aikaa USAssa, mutta kuten näette, niin siellä jotkut aloittaa jo 7 aamulla, että nämä kyllä ihan niin kuin useimmat näistä ajoista niin on suomalaisillekin ihan mahdollisia, että osa jopa mahtuu ihan normaalin suomalaisen työpäivän rajoihin, että olisi hyvin tyytyväinen, jos Suomessa löytyisi ihmisiä, jotka olisivat kiinnostuneita tähän osallistumaan, koska tätä töitä tehdään erittäin intensiivisesti ja sitä tehdään tämän koronaviruksen innoittavana tällä hetkellä ja tuolla nyt näkyy, IK näkyy tuolla, että joka viikko mä osallistun yleensä keskimäärin 2 tämmöiseen kokoukseen tällä hetkellä liittyen tähän IBM on Fireen. Joo, kiitoksia. Toi on yleinen kyllä ilmiö ja havainto, että kyllä tämä COVID on niin kuin valtava musta pilvi tuonut joitakin tämmöisiä kultareunuksia myös, että kyllähän se on monia asioita todella paljon niin kuin työtä myös nopeuttanut. Tuolla chatin puolella oli muun muassa näistä synonyymisanastoista, että niitä piti linkittää näihin ICD- ja toimenpidekoodistoihin jo aikoinaan. Nythän niin kuin noiden mäppäysten ja indeksien kautta meillä alkaa sitten vähitellen tulla tosiaan kansallisesti saataville näitä synonyymiä indeksityyppisiä asioita sinällään, ja siitä nyt toivottavasti se pää saadaan auki. Mutta se on totta, mitä sanoit, että kyllähän se niin kuin järjestelmissä hyödyntäminen ja fiksusti rakentaminen on se avainasia. Mutta sitten toinen kysymys, mikä tuolla näkyy, oli Kari Heinoselta. Eikö tietämyskantoihin liity kuitenkin tekijänoikeuskysymyksiä ja ylläpito vaatii resursseja, joiden pitää tulla jostain? Onko sulla Ilkka tähän jotain ajatuksia? No tietämyskannathan, niitähän on pakko olla semmoisia, että niiden lisenssiä myydään. Eli pakkohan on tienata, Duodeckimkin tienaa rahansa sillä, että se myy tietämyskantoja, joita nyt Duodeckimin onneksi niin kaikki sairaanhoitopiirit ja oikeastaan kaikki julkiset organisaatiot Suomessa ja lähes poikkeuksetta myös yksityiset organisaatiot on hankkineet sen lisenssin. Eli sanotaan vaikka nyt Duodeckimin tuottama ICD-10-hakuohjelma, niin se on käsittääkseni joka ikinen terveydenhuollon ammattilainen Suomessa niin pystyy sitä käyttämään kutakuinkin. Ja sama koskee tietenkin sit näitä, oli ne sitten käypähoitosuosituksia tai lääkärin tietokantoja tai vaikkapa EBSCOn Dynamed-tietokanta. Duodeckin maksaa Suomeen kansallisen lisenssin tästä Dynamedista niin, että se voidaan terveysporttiin liittää. Eli kyllä se maksaa ja tietenkin, jos on valtakunnallinen ostaja ja ostetaan koko Suomeen kerralla, niin yleensä saadaan halvemmalla yksikköhinnalla kuin että jos vaikka eri sairaalat tai pienemmät organisaatiot niin ostaa näitä erikseen. Joo, kyllä näinhän se menee.
Ehkä noiden tietämysrakenteiden ympäriltä ihan vaan aiheeseen liittyen tietysti, että nythän yksi tämän tyyppinen juttu löytyy sieltä niin SNOMEDin sisäisistä rakenteistakin, koska siellähän on tosi paljon niin kuin me noissa aiemmissakin seminaareissa kuultiin, niin niitä suhteita ja hyvin aika monipuolisestikin olemassa, joihin tietysti nojaudutaan aika vahvasti myös sitten näissä päättelykoneissa ja muissa. Ja nyt tosiaan se ero esimerkiksi siihen, että kun Suomi liittyy tähän SNOMED-organisaatioon verrattuna siihen, että kun SNOMED on myös alkanut julkaista tämmöisiä vapaasti käytettävissä olevia termistöjoukkoja, niin näissä vapaasti käytettävissä olevissa joukoissa ei nimenomaan ne suhteet ole mukana. Mm, eli nyt sitten sitä kautta, kun Suomi liittyy ja on sitoutunut ja maksamaan nämä vuosittaiset jäsenmaksut toistaiseksi, toivomme edelleen, että pitkän aikaa eteenpäin, niin sitä kautta tosiaan meillä on kaikilla niin kuin tavallaan se lisenssi hyödyntää sitten sitä tietämysrakennetta, mitä sieltä tosiaan tässä hyvin hyvin laajassa termistössä on. Ja kyllä tässä koko ajan on korostunut myös tuo, mitä Ilkka aika vahvasti nosti esiin äsken, että meillä se strategia tavallaan, että lähdetään aina niin sille, että pitää olla nähtävissä, että mihin tarvitaan jotain laajennusta ja mitä hyötyä siitä on, niin on ollut sellainen, mitä itse asiassa myös ovat hiven nämä meidän kansainväliset kumppanit kiitelleet, että Ruotsissa esimerkiksi on esitetty kommentteja, että no noinhan se olisi pitänyt tehdä, että otetaan aina niin kuin osa joukko kerrallaan. Vaikkakin siitä toki niin kuin tulee myös sitä, että kun tarvitaan jotain uutta sisältöä, niin se ei välttämättä heti suoraan ja oikein suomeksi käännettynä olekaan saatavilla. Että onhan siinä varjopuolikin tietysti tässä asteittain laajentamisessa. No tämä on se, että jos meillä olisi semmoinen pysyvä organisaatio, joka näitä uusia koodeja sinne jatkuvasti lisäisi, ja jos meillä olisi tosiaan semmoiset plug-in-työkalut, että jokaisen potilastietojärjestelmän toimittajan ei tarvitsisi johonkin omaan rekisteriinsä lisätä sitä uutta koodia, vaan että sillä hetkellä, kun se tähän kansalliseen web service-työkaluun lisätään, niin sillä sekunnilla se on käytettävissä kaikissa potilastietojärjestelmissä. Eli mä en näe mitään muuta mahdollisuutta tehdä tätä asiaa järkevästi, kun nämä tämmöiset esimerkiksi keskeiset hakutyökalut niin säilytetään keskitetysti, ylläpidetään jossakin. Ei niin, että jokainen järjestelmätoimittaja rakentaa niitä. Totta kai järjestelmätoimittajat voi tehdä pikavalintoja ja voivat tehdä sinne vaikka joukon tavallisimpia koodeja, joita usein käytetään, ja luoda sinne pikavalintoja, josta on niin kuin helppo valita sitten se oikea koodi. Mutta sellainen hakutyökalu, johon päivitykset tulee, niin sen pitää olla kansallisesti ylläpidetty. Joo, kiitoksia tästä. Mä luulen, että tässä on aika hyvää evästystä myös tuohon viimeiseen osioon ja esitykseen sinällään. Tuleeko niin vielä muita ajatuksia tai kommentteja? No jos ei tässä kohti tule, niin siirrytään meidän ohjelmassa seuraavaksi sitten eteenpäin ja otetaan sitten näistä meidän alustuksista ennen laajempaa keskusteluosuutta viimeinen, eli puhutaan hivenen nyt sitten näistä terveysongelmat, kontaktien syyt jatkoprojektin seuraavista askeleista ja vähän ehkä myös sitten näistä SNOMEDin jatkonäkymistä, sikäli kun aihe linkittyy tähän meidän kansallisen sosiaali- ja terveydenhuollon luokitusstrategian valmisteluun. Ja tässä ekana Härkösen Mikko aloittaa. Ja voit varmaan myös kommentoida noita Ilka-ajatuksia sitten näistä kansallisten organisaatioiden ja kansallisen ylläpidon ja palvelujen ympäriltä. Mutta Mikko, ole hyvä. Selvä. Kiitos paljon Juha ja hyvää päivää myöskin omasta puolestani. Ja kiva, että näinkin suuri joukko on mukana näissä seminaareissa ollut täällä yleisössä. Tosiaan nyt kerron vähän tulevia tapahtumia tai askeleita, mitä nyt on tässä THL:n puolella mietitty. Mä olen tosiaan Mikko Härkönen, toimin tässä koodistopalveluissa kehittämispäällikkönä, ja tämän kansallisen ministeriön tekemän päätöksen mukaisesti SNOMED-CT:n kansallinjakelukeskus on osa koodistopalvelutoimintaa täällä THL:ssä, ja toimin tämän SNOMED-CT:n jakelukeskuksen vastuuhenkilönä. Tosiaan tämä esitys rakentui yhdessä Juhan kanssa, eli mä aloitan tästä ensimmäisenä tästä
varsinaisesta uudesta projektista, ja sitten Juha kertoo sitten tänne, minkälaisia suunnitelmia meillä on sen kansallisen luokitusstrategian osalta Nomedille niin kuin pohdinnan alla. Ja nyt voisi laittaa vaikka seuraavan dian sieltä Juhan jakamalla. Eli tosiaan ministeriö on antanut rahoitusta THL:lle uudelle tämmöiselle jatkoprojektille, Nomed CT-käyttöotto 2020-2021. Ja tässä esityksessä kuvataan tämän projektin tavoitteita ja suunniteltuja toimenpiteitä. Ja sitten nämä tarkentuu tämän kyseisen projektin aikana. Ja sen lisäksi tosiaan esitetään näitä tavoitteita ja toimenpiteitä tämän termistön soveltamisen jatkotavoitteiksi ja suunnitelmiksi osana tätä kansallista luokitusstrategiaa. Ja seuraavalla kalvolla lähdetään käymään läpi tätä varsinaista projektin tämmöistä lyhyt kuvausta, mitä me olemme täällä THL:ssä yhdessä ministeriön kanssa valmistelleet. Eli tosiaan edistetään nyt näiden Esa Matin ja Peter Nybergin esille tuomien terveysongelmat ja kontaktien syyt -nimikkeisten kansallista käyttöottoa näissä aiemmin tunnistetuissa kohteissa. Viimeistellään tämä osajoukkojen ylläpitomalli, johon liittyy tämä tarvittava verkostoyhteistyö eri toimijoiden kanssa, sekä lisätään näitä käyttöottojen edellyttämiä vastaavuustauluja näihin Nomed CT-osajoukkoihin. Projekti pyrkii myös tukemaan terveydenhuollon organisaatioita tämän termistön laajemmassa käyttöönotossa näiden ensimmäisten kansallisten käyttökohteiden, eli tämän patologian löydösluokituksen ja tämän terveysongelmien ja kontaktien syiden osalta. Ja sitten arvioidaan käyttöönottokokemuksia se pienten pilottihankkeiden osalta, ja tunnistetaan sitten taas uusia soveltamiskohteita, mistä tosiaan aikaisemminkin jo näissä esityksissä tuli ilmi. Ja seuraavaan diaan. Tämän lisäksi tosiaan tätä termistöä linkitetään niihin käyttökohteisiin ja tiekarttoihin, joista termistöä voidaan hyödyntää, ja erityisesti näytetään kansallisten tietorakenteiden jatkokehitys tärkeänä tämmöisessä niin kuin käyttökohden alueen ja levittämissuuntana, jotta tämä Nomedin termistö tulisi laajempaan käyttöön. Pyritään myöskin vakiinnuttamaan termistön käyttöä soveltuvin osin tämän kantapalveluiden terveydenhuollon ensiokäytön tietosijoitteen kehittämiseen. Ja näiden lähtökohtana on tämä sote-luokitusstrategian suunnitellut toimenpide-ehdotukset, mistä hetken päästä kuulette lisää. Ja seuraava kalvo. Elikkä tosiaan nyt olemme aloittaneet tämän patologian löydösluokituksen osalta. Meillä oli tosiaan tiistaina oli patologian löydöksen osaseminaari. Ja siellä esiteltiin muun muassa tätä Kimmo Porkka HUSista, kertoi tätä Nomedin hyödyntämistä tuolla HUS-organisaatiossa. Se kannattaa vaikka sieltä meidän verkkosivujen kautta tehdä myöskin katsoa ja hakea hänen esityksensä, missä otettiin nimenomaan huomioon tämä tutkimuskäyttö HUSissa hyödyntäen Nomed CT-termistöä. Mut Juha, ole hyvä, voit jatkaa. Joo, kiitoksia. Ja tosiaan, niin kuin Mikko mainitsi, niin yksi kanava, mitä pitkin nyt sitten niin ollaan miettimässä myös näitä Nomedin jatkokuvioita, kulkee nyt sitten otsikolla kansallinen sosiaali- ja terveydenhuollon luokitusstrategia. Sen verran voin kertoa, että tästä voidaan linkittää teille vähän tämmöistä yleiskuvaa, ja tässä Nomed ei tietenkään ole ainoa eikä edes välttämättä ihan se pääasia koko tässä, että tämän työn tarkoituksenahan on, että pystytään luomaan muutamien vuosien matkalle eteenpäin semmoinen tukeva selkänoja siihen, että mitä Suomessa pitäisi tehdä näiden tämmöisten keskeisten sosiaali- ja terveydenhuollossa käytettävien luokitusten ympärillä. Lähtökohtana on erityisesti ollut tosiaan näiden kansainvälisten merkittävien luokitusten hyödyntäminen meilläkin, ja se millä tavoin, mihin kohteisiin, millä rytmillä, niin esimerkiksi merkittäviä päivityksiä näihin tämmöisiin luokituksiin voidaan hyödyntää. Siellä on tosiaan hyvin monta
tärkeää, osin vaikeaa ja aika isojakin sitten tämmöisiä luokituskysymyksiä, mitä siellä käsitellään. Mutta sen sijaan se ei käsittele kaikkia muita niin kuin tähän tietoarkkitehtuuriin kuuluvia asioita, niin kuin nyt sitten määrittelevät sanastot tai tietomallien yksityiskohdat tai sen tyyppiset asiat. Toki niin kuin niihinkin tämä aihepiiri linkittyy. Siellä on asioita ja soveltamiskohteita, mitkä liittyy ilman muuta tänäänkin käsiteltyihin asioihin, diagnoosit, käyntisyyt, mutta myös sitten tällaisia toimenpiteet, palvelujen kuvaamiseen käytettävät luokitukset ja monet muut hyvin tärkeät aihepiirit, esimerkiksi sitten hoitotyön, toimintakyvyn ja monien muiden tällaisten asioidenkin ympärillä. Mutta yksi aihepiiri ja aika keskeinen asia siellä sisällöissä liittyy SNOMED-CT-kokonaisuuteen. Ja tällä hetkellä niin kun hivenen vähän ehkä heijastellen noitakin ajatuksia, mitä noissa aiemmissa esityksissä tänään oli, niin ajatuksena ja samaten sitä, mistä tuossa alussa puhuttiin, SNOMED Internationalin oma strategia, että tämä termistö pystyy toimimaan monille muille luokituksille niin tämmöisenä terminology integrator-ajatuksella. Ajatuksella tai Ilkan esiin nostamana referenssiterminologia-ajatuksella sillä tavoin, että termistöä pystyttäisiin hyvin laajalti hyödyntämään terveydenhuollon kansallisissakin tietorakenteissa integroivana perustermistönä jatkossa. Tämä tarkoittaa tietysti hyvin monenlaista asiaa. Se edellyttää ensinnäkin sitä, että me pystytään sitä linkittämään meidän kansallisiin tietorakenteisiin. Meillä on jo tehty esimerkiksi terveydenhuollon modulaaristen tietokomponenttien pohjatyötä. Ensimmäiset tämmöiset kansalliset modulaariset tietokomponentit on tuolla sivustoilla saatavilla ja uutta julkaisualustaa sinne on tehty. Ja tähän modulaaristen tietorakenteiden valmisteluun on sisäänrakennettu nyt sitten linkitykset ja linkitysmahdollisuudet SNOMED-käsitteisiin niiden tietorakenteiden eri tasoilla, mistä tietorakenteesta ylipäätään on kyse, minkälaiset tietokentät ja tietoelementit siellä on, mitä luokituksia ja mitä koodistoja käytetään, joko suoraan SNOMEDista otettuina osajoukkoina tai sitten muina luokituksina, joissa voi olla vastaavuuksia näihin SNOMED-termeihin. Ja kaikille näille tasoille on rakennettu nyt mekanismeja siihen, että pystytään hyödyntämään SNOMED-käsitteitä. Uusia julkaistavia terveydenhuollon tietokomponentteja niin pyritään sitten tämän mukaisesti valmistelemaan sillä tavoin, että siellä pystyttäisiin näitä SNOMED-vastaavuuksia määrittelemään, kun vain mahdollista niin niitä sitten siellä hyödyntämään. Ja tietysti tämä vaatii kaikenlaista tukea sitten ja myös sitä tarkistusta sisäänrakentamista niihin prosesseihin, että tällaiset asiat siellä sitten tulee huomioituna. Myös tämä, että kun meille tulee näitä uusia luokituksia, luokitus- ja koodistosisältöjä, niin se, jos pystytään tätä käännöstyöntä tekemään sillä tavoin, että vaikkapa sitten, mikäli siellä on käytössä oma, sanotaan vaikka nyt sitten ICD-luokitus, uudempi tai vanhempi versio, niin käännöstyö samalla pystyttäisiin sitten tekemään myös tänne SNOMEDin suuntaan ja sitä kautta myös sitten nämä kansalliset SNOMED-CT ja suomen kielellä saatavilla olevat SNOMED-sisällötkin laajenisivat. Ja tämä on yksi osa tästä. Tuolla luokitusstrategiassa toki on niin kuin monta kohtaa, mitkä tähän aihepiiriin liittyy. Täällähän nyt sitten täytyy huolehtia siitä, että meillä niin pidetään kiinni niistä linjauksista, mitä sitten on aikoinaan tehty ja pystytään myös tämä kansallinen jakelukeskustoiminta riittävällä tasolla sitten hoitamaan ja seuraamaan myös sitä kansainvälistä kehitystä. Siellähän on myös paljon tämmöisiä sisältö- ja aihepiirikohtaisia asiantuntijaryhmiä, missä niin kun, vaikka nyt sitten suun terveydenhuollon tai monien muiden osa-alueiden tietosisältöjä hyvin aktiivisesti ja näitä termistöjä ja tietämysrakenteitakin käsitellään, mutta se edellyttää se osallistuminen tietysti sitä, että sinne pystytään seuranta ja osallistuminen järjestämään. Tiedoksenkin tyyppinen, että nyt sinne ollaan taas tuonnekin kansainväliselle puolelle hakemassa kyllä jälleen uusia niin osallistumismahdollisuuksia ja tämmöiseksi clinical champion tyyppiseksi osallistujaksi niin useisiinkin erilaisiin sisältöosa-alueisiin on mahdollista tällä hetkellä hakeutua ja voidaan mielellään tukea kyllä varmasti tältä THL:n puolelta, jos tämmöiset asiat kiinnostaa ja antaa tästäkin sitten lisätietoa.
Tähän kääntämiseen, julkaisemiseen, referenssijoukkojen tekemiseen on olemassa parempia välineitä kuin mitä me tällä hetkellä Suomessa käytetään. Ja näitä tämmöisiä välineitä tosiaan pyritään nyt sitten eri hankkeidenkin kautta edistämään, jotta se tekeminen olisi sitten sujuvaa ja tehokasta. Ja esimerkiksi tuo, mitä Ilkka tuossa nosti esiin, niin se on tietysti tärkeää, että on matala kynnys niin kuin ilmaista, että mihinkä sisältöihin sitten tarvittaisiin, varsinkin nyt sitten myös tätä suomen kielen tukea niin jatkossa, mutta palataan siihen kohta noihin aihepiireihin vähän lisää. Koulutus, riittävä osaamisen kehittäminen on niin kuin tärkeä asia tietenkin, koska osaamistahan me tarvitaan, oli siinä kyseessä sitten niin kuin joku tämmöinen tietämyksen hyödyntäminen, uuden järjestelmän hankinta tai kehittäminen tai ihan niin palvelujen eteenpäin vienti. Kansainväliset kurssit niin on tärkeitä ja niistä tosiaan löytyy sitä tietoa aika hyvin. Meillä alkaa onneksi olla jo useampiakin ihmisiä, jotka on päässeet mukaan näihin kansainvälisiin kurssitarjontoihin. Linjoilla on Itä-Suomen yliopiston edustajia ja meillähän on nyt sitten ilo ollut niin ilmaista tässä, että Itä-Suomen yliopisto on solminut suoran sopimuksen SNOMED Internationalin kanssa ja on tämmöinen virallinen koulutuskumppani SNOMED Internationalin kanssa. Ja varmaan jos meillä aikaa tuossa keskustelussa on, niin ihan mielellään kuultaisiin hivenen kuulumisia vähän sieltäkin, että miltä tällä hetkellä nämä koulutuspuolen valmistelut siellä nyt sitten näyttää. Asiantuntijaverkostotoimintaa tietystikin tarvitaan, mutta se ei välttämättä tarvitse tapahtua SNOMED-otsikon alla. Eli tietysti niitä sisältöjä, mitä me kansallisesti viedään eteenpäin, niitä ryhmiä, mitä on tulossa ja uudelleen niin aktivoitumassa nyt sitten näiden kansallisten terveydenhuollon tietosisältöjen kehittämiseen esimerkiksi, niin nämä on tärkeitä foorumeita tietystikin sitten tässä sisältöaihepiirissä. Ja tosiaan nämä Clinical Reference Group-ryhmät, joita tuolla kansainvälisellä puolella löytyy, niin tarjoaa aika hyvän näköalapaikan ja myös vaikuttamismahdollisuuden sitten näihinkin kansainvälisiin malleihin ja laajennuksiin. Kielikäännösten suhteen tosiaan on tarkoitus edelleen edetä sisältöalue kerrallaan ja se on erittäin tärkeää, että sieltä löytyy sitä aktiivista toimintaa, että mihin sisältöalueisiin nyt sitten erityisesti pitäisi seuraavaksi näitä laajennuksia tehdä. Luokitusvastaavuuksien määrittelyjen kautta myös sitten näitä käännösasioita onneksi pystytään hoitamaan, että kaikki ei tarvitse aina lähteä sitten nollasta liikkeelle. Ja tämä työ, mitä nyt esimerkiksi tämän terveysongelmat, kontaktien syyt osajoukon ympärillä on tehty, niin sen tyyppinen malli on osoittautunut kyllä aika hyväksi ja toimivaksi. Ja tietysti käännösehdotusten hallintaan edelleen menettelyjä pitää kehittää, että paljon vielä tekemistä sillä puolella toki on. Muutamia tämmöisiä jatkoselvitettäviä asioita on tunnistettu, muun muassa tosiaan näiden referenssijoukkojen käännösten ja osajoukkojen ylläpito ja jakeluun käytettävät välineet ja alustat. Meillä tällä hetkellä tosiaan koodistopalvelun kautta löytyy nyt nämä ensimmäiset julkaistut suomenkieliset osajoukot, mutta se ei välttämättä ole semmoinen pitkän tähtäimen optimaalinen ratkaisu asioihin. SNOMEDin omat alustat on aika hyvä ja jos olette esimerkiksi käyneet niitä browser-välineen kautta tutustumassa SNOMED-sisältöihin, niin siellähän on paljon aika hyödyllisiä ominaisuuksia, jos kiinnostaa etsiä esimerkiksi niiden hierarkioiden ja suhteiden kautta näiden konseptien ja käsitteiden toisiinsa liittyviä asioita ja ihan niitä termejä ja suhteitakin. Terminologiapalvelut, johon ehkä tuossa Ilkka aika suoraankin teki ehdotuksia, niin on yksi tietysti tämmöinen jatkoselvitettävä asia. Millä tavoin ja onko oikeasti kansallisella tasolla ja missä määrin mahdollista näitä sitten hyödyntää. Sinällähän näihin pystytään kyllä tutustumaan. Esimerkiksi siinä Daniel Carlsonin osuudessa, mikä oli tämän seminaarisarjan toinen osa, niin siinähän päästiin vähän kurkistamaan siihen, että millä tavoin niin kuin terminologiapalveluja, joissa on siis vähän tämmöistä koodistujen jakelualustaa edistyneempiä ominaisuuksia, niin pystyttäisiin sitten hyödyntämään.
Mutta toistaiseksi ei ole tosiaan ollut linjausta eikä vielä resurssointiakaan siihen, että voitaisiin sanoa, että kyllä tuolla ajan hetkellä on tulossa kansallinen SNOMED-CTT tukeva terminologiapalvelu, joka voisi helpottaa ehkä tuossakin chatissa näkyneitä esimerkiksi hakujen ja tämän tyyppisten operaatioiden toteutuksia myös siellä järjestelmien puolella. Joo, ja sitten liittyy tietysti noihin SNOMEDin soveltamistapoihinkin vielä jonkun verran näitä tämmöisiä tarkennettavia asioita. Mutta palaan pikkusen vielä vähän tuonne ylätasolle. Tässä tämä on yksi pohja ehkä myös tähän meidän loppukeskusteluumme. Eli jos meillä on tavoitteena tämä, että me pystymme tämmöisenä integroivana perustermistönä ja terminology integrator -ajatuksella tai referenssiterminologia vähitellen siihen suuntaan liikkuvalla ajatuksella SNOMED-CTT hyödyntämään, niin täytyy tietysti katsoa, että miten näitä sisältölaajennuksia tehdään. Nyt me on saatu hyvää kokemusta, erittäin hyvää pohjaa potilaan ongelmallisten terveysongelmien, kontaktien, syiden ja tämän patologian osalta kansallisesti aikaa, mutta ne ei ole ainoat. Meillä on muitakin tämmöisiä pienempiä soveltamiskohteita kansallisesti ja sitten tietysti havaittu, että kyllä sitä hyödyntämistä siellä eri järjestelmissä ja organisaatioissa muiltakin osin tapahtuu, mutta mitkä on sitten näitä kansallisia tärkeimpiä sisältölaajennuksia? Tuossa chatin aikana tai aiempien keskustelujen aikana tuli jo esiin tämä, että esimerkiksi oma-olossa käytettävät oirearviot ei täysin niin kun nojaudu juuri siihen, että siellä käytetään joitakin tietoja, mitkä ei esimerkiksi vielä ole siinä meidän terveysongelmat, kontaktien syyt sisällössä. Ja nimenomaan tällainen tieto on tietysti tärkeää, että mihin juttuihin tarvitsisi näitä sisällöllisiä laajennuksia lähteä tekemään. Olemme aika varmoja, että Suomessa tullaan pitämään kiinni just siitä lähtökohdasta, että emme tee valtavaa käännösprojektia, missä 15 terminologia kahden vuoden ajan asioita tekee. Ja jos David McWell kutsutaan, niin vain 1,5 vuoden ajan. Mutta tällaista tuskin tapahtuu, eli mennään edelleen sisältöalue kerrallaan varmaan tässä kansallisessa kääntämisessä eteenpäin. Tietysti nämä uuden sukupolven ja myös vanhojen jatkokehitys, potilastietojärjestelmät on hyvin keskeisessä asemassa tässä. Tuon indeksitoiminnan kautta nähtiin jo vähän esimerkkejä käytettävyyden parantamisesta näissä tietojen hauissa ja tuolla oli chatin puolella myös muita esimerkkilinkkejä jo. Mitä voidaan tietysti käyttää pohjana. Ja se on ihan tätä päivää. Eli ei se ole enää niin kuin valtavan mahdoton niin kuin toteutustyö järjestelmäkehittäjälle lähteä tämän tyyppisiä hakuominaisuuksia järjestelmiin paremmin integroimaan. Mutta se on tietysti vain yksi osa. Tässä tietojen jalostamisen ja hyödyntämisen puolella on aivan valtavia mahdollisuuksia siihen, että mikäli pystytään sitten yhdenmukaisia käsitteitä käyttämään ja hyödyntämään myös sitten näitä tämmöisiä suhteita, mitä tuolla tietämysjärjestelmäpuolella sitten siitä löytyy. Kansainvälisesti tapahtuu aika paljon myös täällä kansainvälisen tietojen vaihdon ympärillä. International Patient Summary-niminen standardijoukko on aika vahvassa myötätuulessa tällä hetkellä tuolla EU-tasolla. Suomella on myös ollut nyt sit suunnitelmia tähän potilastietojen yhteenvedon tiedonvaihdon kansainväliseen toimintaan osallistumisen suhteen. Ja sitä vartenhan muun muassa SNOMEDilta on sitten tämmöinen IPS-termijoukko saataville, joka on jo aika paljonkin laajempi kuin itse asiassa tämä meidän käännetty Core Problem List. Ja nämä on tietysti myös ehdokkaina siinä, että mihin suuntaan voidaan lähteä viemään sitten näitä seuraavaksi käännettäviä aiheita. Mutta joitakin aiheita erityisesti on nyt sitten esiin noussut. Ja tässä nyt on sellaisia, mitkä meillä on tässä ehkä viimeisimmän vuoden aikana erityisesti noussut esille. Lääkehoidon termit, hoitotyö, psykiatria, kuvantaminen, radiologia, laboratoriotutkimuksiin liittyvät käsitteet, toimenpiteet, joista jo hivenen tuossa aiemmin puhuttiin. Esimerkiksi luokitusstrategiassahan mietitään tätä aihepiiriä. Meidän suomalainen toimenpideluokitus ja sen alijoukot on aikamoinen
kokoelma, useita erillisiä luokituksia, ja siellä on lisäkoodeilla tehty hyvinkin eksoottisia käyttökohteita sitten tälle meidän nykyisin käytössä olevalle toimenpideluokitukselle, ja vähintäänkin isoa siivousta, ellei kokonaisremonttia siellä tarvita, jota varten on sitten katsottu muun muassa WHO:n SNOMEDin, ja tietysti näiden meidän käytössä olevien luokitusten aiheita. Tuossakin terveysongelmat, kontaktien syyt, niin kuin todettiin, sinne on pieni joukko tämmöisiä toimenpiteitä ja tietyillä perusteilla sitten otettu mukaan, mutta eihän se joukko tietenkään voi pääasiallisena pohjana sitten laajemmalle ja kattavammalle toimenpiteiden kuvaamiselle olla. Eli siellä esimerkiksi tässä aihepiirissä mietitään sitä, että pitäisikö miettiä siirtymäpolkuja, lähteä rakentamaan uuden pohjalle vai vieläkö korjataan vanhoja vastaavuuksien ja siirtymien määrittelyt ja aika pitkät siirtymäajat joka tapauksessa on realismia sitten näissä tällaisissa muutoksissa. Mutta tässä on nyt muutamia tämmöisiä ajatuksia ja pohjia sitä, että miten tällä hetkellä on poimittu. Ja mä luulen, että nämä täydentää aika hyvin noita asioita, mitä tuossa jo noissa aiemmissakin alustuksissa esiin nousi. Mutta me voitaisiin tosiaan nyt tässä vähitellen siirtyä sitten tähän meidän ohjelman mukaiseen niin keskusteluosioon. Meillä on tosiaan tuonne 12.30 asti tässä aikaa. Ja tosiaankin kiitokset nyt ensin tässä vaiheessa alustajille. Ja nyt voitaisiin oikeastaan ehkä aloittaa jo näistä. Aloitetaan ensin ihan suoraan, tuliko tähän viimeiseen osioon, missä Mikko kertoi tästä potilaan ongelmallista ja terveysongelmat, kontaktien syyt, jatkotyöstä, tai sitten näistä, mitä nyt puhuttiin, näistä näkymistä esimerkiksi tuon luokitusstrategian ympärillä. Aloitetaan siitä, ja jos teillä on siihen liittyviä ajatuksia, kommentteja ja kysymyksiä, otetaan ne ensin, ja sitten palataan vielä näihin, mitä meillä oli tuossa vähän aiemmin sekä chatissa että muissa kysymyksissä näkyvissä. Mutta tuliko heti näihin viimeisimmäksi esitettyihin asioihin kommentteja tai ajatuksia? Konstantin Hyppönen. Joo, Konstantin, ole hyvä. Joo, kiitos hyvistä demoista ja esityksistä ja puheenvuoroista. Lähinnä siitä, että miten jatketaan. Niin kaikkien näiden koodistojen niin kuin käyttötarkoitukset ja sitä, että miten ne näkyvät terveydenhuollon ammattihenkilön työpöydälle ja miten erityisesti näitä syötetään ja näin poispäin, niin sitä olisi hyvä senkin päästä täsmentämään tarkalla tasolla ja selvittämään myös linkityksiä posteisiin, kuten diagnoosiposte, kun siis tuossakin on niin joitakin diagnooseiltaan vaikuttavia asioita, vaikka eivät ole diagnooseja, vaan ongelmia, mutta tavallaan pitäisi jotenkin kirkastaa sitä ajatusta siitä, että no, tuossa on potilas tietyn yhteenveto, jossa on erilaisia koosteita, ja tässä on sitten ongelmalista, että mikä on niiden välinen suhde. Ja no, erityisesti halusin kiittää Ilkka Kunnomaa siitä demosta, joka oli tuossa esillä, eli kun oli ongelmalista näkyvissä, ja sitten oli korostettavat lääkkeet ja labrat ja sen sellaiset, niin tämä oli erittäin havainnollistava ja samaa toivoisin niin kirjaamisenkin osalta. Eli näkisi, että miten näitä ongelmia sit syötetään, pitääkö niitä syöttää erikseen vai syntyykö ne jotenkin automaattisesti. Kiitos. Joo, kiitoksia. Haluatko Ilkka suoraan kommentoida vai toivotko, että täältä? Joo, kiitos. Siis viittasit siihen, että miten kirjataan, niin mä sen verran sanoin siinä, että sitten kun tämän tyyppinen näkymä kehittyy eteenpäin, niin pitäisi olla mahdollista myöskin sitten suoraan kirjata siinä, että jos siinä näkee vaikka jonkun mittaustuloksen tai haluaa kirjata sinne jonkun uuden asian, niin sen pystyisi tekemään siinä saman tien ja sitten myöskin tämä näkymä heti päivittyisi. Eli tavallaan, että esimerkiksi sen uuden ongelman nimeäminen potilaalle tai sen ongelman uudelleen nimeäminen, niin sen pitäisi olla mahdollista missä tahansa tilanteessa. Sanotaan niin, että sillä potilaalla on rintakipu ja heti kun se ammattilainen päättää, että nyt tämä on sepelvaltimotauti, nyt on riittävästi todisteita sille, niin hän välittömästi kirjaa sen sepelvaltimotaudin sen potilaskontaktin aikana ja sen jälkeen hän saa kaikki ne resurssit käyttöönsä, jota
se työkalu tarjoaa nimenomaan se pelvaltimotaudin hoitoon, ei enää sen rintakipuoireen. Joo, kiitoksia. Että tässä varmaan niin kuin tuossa Ilkan esityksessä näkyy tavallaan sekä tämmöinen ryhmittelevä näkökulma, eli että jos löytyy sopiva käsite, joka kokoaa ne eri diagnoosit siellä yhteen, että sitten se, että se tarkan tason ajatus myös, että kun löydetään riittävän tarkasti niin tuota asiaa kuvaava käsite, niin siitä pystytään sitten niin tuota, vaikka näiden vastaavuuksien kautta sanomaan, että no se vastaa tätä luokiteltua diagnoosia. Että noin molemmat ajatuksethan siinä varmasti on niin kuin mahdollisia ja mahdollisia myös niin kuin edistää. Jos mä sen verran vielä lisään, niin kun siinä on tämä tavallaan ylätason käsitteet siinä, niin jos sit klikkaa sitä ylätason käsitettä, niin yksi asia, mikä voisi näkyä, niin olisi aikajana, jos on potilaan kontaktit ja muut tapahtumat liittyen tähän diagnoosiin, ja siinä yhteydessä näkyisi myös se tarkka koodi, joka sillä hetkellä on kirjattu, että siellä ongelmaluettelossa näkyy sepelvaltimotauti, mutta siitä tarkasta koodista esimerkiksi näkyy, että tiettynä päivänä niin potilaan sydäninfarkti uusiutui. Eli sillä tavalla nähdään, että mikä oli se tarkka ilmentymää siitä sepelvaltimotaudista juuri jollakin tiettynä ajan hetkenä. Joo, kiitos. Joo, tuleeko muita kommentteja tähän liittyen mieleen? Mikola ainakin käsi ylhäällä. Joo, kiitos. Jos mä vastaan siihen, että miten se näkyy käyttäjällä, niin tavallaan tämä SNOMED-termistö on tämmöinen niin kuin taustalla toimiva käsite-termistö, ja sitten voidaan tällaisena nyt näiden meidän kansallisten luokitusten vastaavuuslinkityksinä saada sitten lisäkäytettävyyttä sinne eri tietojärjestelmiin. Se, välttämättä se ei, suoraan ei näy niin kuin sillä ammattilaisella itsellään siellä lääkärin työpöydällä. Tässä on meidän kuitenkin niillä käsitteillä, että ne käsitteet on sitten yhtenäväiset eri käyttäjien kesken. Joo, kyllä. Joo, tuleeko vielä tähän kohtaan muita kommentteja? Täällä on muutamia muitakin kommentteja tuolla chatin puolella. Täällä oli Kari Heinoselta, voisitteko tarkentaa esitystä liittyen SNOMED postcoordinate-käsitteisiin, eli tämä postcoordination versus yleisempi näkemys SNOMEDista taas yhtenä uutena koodistona. Ja sitten tämä jälkikoordinoitu ajatus verrattuna rakenteisen kirjaamisen perinteisiin, verrattuna tosiaan ehkä tämmöiseen perinteiseen valintalistatyyppiseen ajatteluun, mikä niin kuin vanhoissa käyttöliittymissä on pitkälti ollut näkyvissä, että jos on joku koodilista, niin pitää valita listalta jotakin. Että nämä tämmöiset kehittyneimmät SNOMED-piirteet, joissa tosiaan pystytään sitten myös niitä eri käsitteitä yhdistämällä, niin asioita ilmaisemaan, niin ne näkyy siellä demoissa, mutta kuinka realistisia ne on Suomessa jossain tunnetussa aikahorisontissa. No, jos mä vaikka aloitan, niin tosiaan numerhan mahdollistaa aika monipuolisesti sen tietämyksen yhdistelyyn, ja tosiaan se, että tämmöisen jälkipostkoordinaation avulla voidaan niin kuin käsitteitä yhdistelemällä tehdä hyvinkin tarkkoja ilmaisuja sitten aiheeseen, mutta varmaan se riippuu vähän siitä soveltamiskohteesta tarkemmin, että mistä voidaan lähteä liikkeelle, ja ei varmaan voida kansallisesti asettaa hirveän korkealle ulottuvia vaatimuksia heti paikalla siihen, että kaikki mahdolliset yhdistelyt ja postkoordinaatiot olisivat mahdollista, vaan ehkä lähdetään ehkä just vähän enemmän tämmöisestä, että kun löydetään ne semmoiset ydin sopivasti ryhmittelevät käsitteet asiaan, niin sitten hienommissa soveltamiskohteissa pystytään sitten noita edistyneempiä piirteitä SNOMEDista käyttämään. Mutta onko Peterillä tähän aiheeseen käsi? Joo, nimenomaan. Eli joo, kiitos. Jos nyt katsoo tätä käännettyä aineistoa tai käsiteltyä aineistoa, niin sehän on erittäin voimakkaasti pre-koordinoitu. Eli tarkoittaa sitä, että se on hyvin, hyvin granulaarinen ja siitä seuraa, että tarvetta niin kun tehdä siitä vieläkin monimutkaisempaa ja granulaarisempaa, niin ehkä ei ainakaan siinä kontekstissa ole. Sellainen yleinen käsitys ehkä tästä
postkoordinaatiosta Somedin kohdalla on, että sitä on koettu vähän vaikeana ja hankalana, ottaen huomioon juuri sitä, että jo ilmankin sitä, niin aika helposti löytyy näitä pre-koordinoituja. Että toki Snowbedistahan löytyy myös niin kuin ihan tämmöisiä peruskäsitteitä kuin esimerkiksi tyypin 2 diabetes, mutta hyvin paljon on juuri tämmöisiä paljon granulaarisempia, joita olisi voinut yhtä hyvin myös muodostaa postkoordinaatiolla. Että tämä on mun käsitykseni, että se ilmankin sitä pärjätään sen takia, että se on niin granulaarinen kuin se on. Joo. Hyvä. Kiitos. Kiitoksia, Petter, täydennyksestä. Esa-Matti. Tuo on ihan täydennyksenä Petterin sanomaan, että tämä postkoordinaatio, jolla patologia on oikein hyvä esimerkki, se toinen hanke, niin silloin voidaan, se on tämmöinen niin kuin tietokantasuunnitteluasiakin, että yhtä hyvin voidaan sitten ikään kuin tietokannassa, että on kaksi eri saraketta tai kaksi eri muuttujaa, joka sitten yhdessä kuvaa sen tilanteen. Sen sijaan, että silleen niin kuin ikään kuin ehkä osittain niin kuin väkisin yritetään vääntää SNOMED-koodi, niin sen on erikseen niin kuin kaksi eri tietoa, jotka kumpikin on koodattu SNOMEDille. Joo, kyllä. Joo, hyvä. Kiitos. Otetaan tuolta meidän aiemmista chateista ja tästä OIS-keskustelusta hyvänen asiaa. Eli täällä oli aiemmin keskustelua tosiaan tästä, että missä ja missä kohdissa ja millä tavoin niin kuin näihin kansallisiin tietorakenteisiin olisi sitten oikea tapa tuoda tätä SNOMED-sisältöä, ja toivottavasti tuosta hivenen näistä viimeisistäkin esityksistä sitä näkyi. Mutta jos ottaa täältä tämmöisen konkreettisemman, tuossa on nyt viimeisimpiä, noin Konstantinin kirjoittamat, jos kirjoittaa uuden reseptin, linkitetäänkö se jatkossa tiettyyn ongelmaan? Merkataanko labratuloksia tai pyyntöjä, että pyyntö liittyy tiettyyn ongelmaan? Niin käydäpäs tästä keskustelua, pitäisikö olla näin, ja millä tavoin se pitäisi tapahtua, jos näin olisi. Tuleeko ajatuksia mieleen? Ilkalla taisi olla ensimmäinen käsi. Joo, sen pitäisi tapahtua sillä tavalla, että kun ongelmia käsitellään, niin se on niin helposti käsillä se ongelmalista, että ammattilainen klikkaa sitä listaa heti, kun aletaan käsitellä jotain tiettyä ongelmaa. Ja jos sitten määrätään siinä tilanteessa lääkettä, niin sitten se lääke, no sillähän nyt usein tietysti näissä uusissa järjestelmissä se indikaatio ehkä pitää valita muullakin tavalla, mutta et sitten se lääke ikään kuin kirjautuisi sen ongelman yhteyteen. Tai jos määrätään jotain laboratoriokokeita, niin ne kirjautuisi sen ongelman yhteyteen, joka on aktiiviseksi kirjattu. Eihän tämä tietenkään näinkään toimi silloin, jos on kovin monisairas potilas ja laboratoriomääräys tehdään vasta sen käynnin lopussa, niin silloinhan sen laboratoriokokeet tietysti kattaa niin kuin monia siihen kaikkiin tauteihin liittyviä asioita. Mutta sitten taas tavallaan sitten postkoordinaatio on väärä sana, mutta jos ne semmoiset taustalinkitykset on siellä olemassa, niin se mitä mä näytin siinä demossa, niin niitähän ei oltu niinku sen potilaan kohdalle mitenkään näitä linkityksiä tehty, vaan että siellä taustalla on tietokanta, joka tietää, että mitkä on diabeteslääkkeitä, ja se tietokanta tietää, että mitä laboratoriotutkimuksia tarvitaan nivelreuman hoidossa. Ja sen jälkeen se automaattisesti näytti juuri ne tutkimukset, ja jos nyt sitten määrätään jotakin laboratoriokokeita, ja jos tietokannan mukaan näitä kokeita tarvitaan nivelreuman hoidossa, niin silloinhan se tavallaan se linkitys siihen nivelreumaan niin tapahtuu automaattisesti siellä taustalla. Eli ensin valitaan ongelma, ja sitten vaan tehdään. Silloin kun tehdään, niin ei tarvitse enää erikseen kirjata, että minkä ongelman takia tehdään. Joo, kiitoksia. Oliko Petterillä tähän sama jatko? Kyllä, joo. Mä kommentoisin tuota reseptiasiaa, eli pitäisikö reseptin yhteyteen kirjata ongelma. Kyllähän se loogisesti tietenkin on näin, eli silloin kun lääkkeitä määrätään, niin tuntuu kohtuulliselta, että tiedetään, että mikä on syy, mitä tautia sillä lääkkeellä hoidetaan. Tällä hetkellähän tämä on. Tämähän ei ole Suomessa pakollista, eli jos käyttää Kelain reseptikirjoitusohjelmaa, niin sinne voi kyllä kirjata sen tiedon
ei rakenteisesti, ja mutta se ei ole pakollista. Eli jos mä miettii, mihin tätä sitten voidaan käyttää, niin esimerkiksi kliinisen päätöksentuen puolella tällä hetkellä joudumme arvaamaan, mikä on lääkkeiden käyttötarkoitus katsomalla potilaan diagnoosilistaa ja sitten indikaatiotietokannan perusteella yrittää tehdä educated guess, että sen perusteella, että mikä voisi olla tämän lääkehoidon syy. Tietenkin tämä on sitten taas uusi tehtävä lääkäreille, jotka määräävät lääkkeitä, mutta noin loogisesti tuntuisi kohtuulliselta, että tiedetään, että mihin tarkoitukseen jokainen lääke on käytössä. Ilkka voisi jatkaa, että meillä on ollut suunnitelmissa tämmöinen lääkemääräysapuri, jossa tosiaan se indikaatio joko valitaan potilaan vanhalta ongelmalistalta tai sitten jos on uusi oire tai tauti, ne ilmoitetaan se siinä ja sen jälkeen tämä apuri jo valmiiksi tarjoaa ensisijaisia lääkkeitä juuri siihen ongelmaan, joka valittiin. Eli toisin sanoen se helpottaa ja nopeuttaa se lääkkeen valintaa ja samalla se näyttää myös, jos on jotakin vasta-aiheita tai syitä tai varotoimia, jotka liittyy potilaan munuaisten toimintaan tai muihin käytettävissä oleviin lääkkeisiin tai muuta. Eli sillä, että lääkäri vaivautuu klikkaamaan sitä diagnoosia, niin hän todennäköisesti säästää 100-kertaisen määrän aikaa verrattuna siihen, että hän ei sitä diagnoosia klikkaa, koska se lääkkeen määräämisprosessi nopeutuu kaikissa seuraavissa stepeissä. Eli heti kun me saadaan tämmöinen työkalu toimimaan, niin mä luulen, että ammattilaisilla on suuri motivaatio ottaa se käyttöön. Joo, kiitoksia. Että kyllä tässä niin kuin näkyy tämä, että fiksuuksia kun saadaan sinne käyttäjien lähelle, niin kyllä siellä varmaan sitten sitä motivaatiotakin löytyy. Esa Matilla, puheenvuoro. Joo, tuohon alkuperäiseen Konstantinin kysymykseen chatissa, niin tällä hetkelläkin reseptien määrittäessä kirjataan se indikaatio. Se on nyt sama suurin piirtein kuin tämä ongelma, että mikä on potilaan terveysongelma. Että esimerkiksi FDAhan edellyttää tätä Kaiser Permanente Veterans Administrationin ongelmalista reseptien määräyksiä. Joo, kiitoksia. Tässä oli jonkun verran viestinvaihtoa tuossa chatissa aiemmin tosiaan näistä, esimerkiksi näistä koosteaiheista ja sitten niiden suhteesta vaikkapa sitten tosiaan tähän ongelmallista ajatteluun. Ja kyllähän siellä tosiaankin on. Ja siis kun oli joku toteamus, että näyttää, että osa ongelmallistassa olevista asioista on hyvinkin diagnoosimaisia, niin kyllähän näin on. Ne on niin kuin, siellähän on diagnooseja ja hyvinkin lähelle diagnoosia vastaavia asioita näissä sisällöissä. Mutta se nimenomaan sitten, että jos ja kun asioita tehdään, toteutetaan ja muuta, niin siellä täytyy tietysti tehdä sillä tavoin fiksusti, että siellä nimenomaan tämmöinen päällekkäinen työ poistuu ja tosiaan se lisäarvo siitä, että sieltä jotakin on esimerkiksi valittu, niin suoraan sitten tulisi. Pirkolla taisi olla ensimmäinen puheenvuoropyyntö. Pirkko Kortekangas. Joo, hei. Niin, mehän ollaan esitetty ja keskusteltu siitä asiasta, että tämän asian edistämiseksi, niin kuin tuossa chatissa ensimmäisessä kommentissa kysyttiin sitä realistisuutta, niin nyt ensimmäinen asia olisi tämän ongelmallistan testaaminen käytännössä jossain niin kuin järkevässä aikaikkunassa, jotta niin kuin, sen ongelmallistan, miten nyt sanoisi, suodatus kautta valinta-asiat jollain tavalla selkiytyisi käytännön konteksteissa. Ja mehän ollaan UNAssa ehdotettu, että lähdettäisiin testaamaan sitä, että miten tämä ongelmallista, jossa generoidaan esimerkiksi diagnooseista tai jostain muista asioista, johon se voidaan niin kuin mäpätä se ongelma, niin miltä se näyttää? Onko se niin kuin hyödyllistä tai vaikeaa sen ammattihenkilön kannalta? Ja kun meidän se fokus on tai niin kuin yksi tämmöinen kiinnostava kysymys on se, että löytyisikö tämän ongelmalistan kautta semmoinen asiakkaan, sosiaaliammattihenkilön ja terveydenhuollon erilaisten ammattihenkilön välinen yhteinen kieli hahmottaa sen asiakkaan ongelmat,
kautta palveluiden tarpeet, niin haluttaisiin päästä eteenpäin, koska ennen kuin jokaisessa eri tahojen käyttämissä potilastietojärjestelmissä tämä ongelmallista on kunnossa, niin sen pitäisi olla aika pitkälle kehitetty, ettei se aiheuta tavalla ja toisella niin kuin lisätyötä ilman lisäarvoa. Että niin kuin lähtee sitä konkreettisesti edistämään nyt sen niin kuin vastausta kysymykseen, että tuoko se lisäarvoa tilanteessa ja toisessa. Yhtä aikaa toki taustalla varmaan tapahtuu kaikennäköistä muuta kehittämistä, mutta mä toivoisin, että sen kanssa päästäisiin eteenpäin, ja nyt ei ole ihan vähän aikaa istuttu tämän asian ympärillä, että mitä sille optiolle kuuluisi, että me pystyttäisiin diagnooseista kautta tehdyistä toimenpiteistä tai jostain muista ilmiöistä niin kuin generoimaan ehdotus, että tällä asiakkaalla kukaan ties on tällainen ongelma. Joo, mä luulen, että nyt kun tässä poistui tulppa tämän ongelmallisten jatkoprojektin ympäriltä, niin varmaan kannattaa tämä ottaa takaisin tarkempaan keskusteluun taas. Meidän aikamme alkaa olla käytetty, mutta mä pyytäisin ihan lyhyesti viimeisen puheenvuoron. Nyt sitten jos Kaija tai Itä-Suomen yliopiston ihmiset olette, kerrotteko ihan nopeasti, että missä mennään niin kuin koulutuskokonaisuusvalmistelun ympärille? Joo, kiitos. Kiitos Juha. Haluaisin vain informoida teitä siitä, että me olemme nyt valmistelemassa tätä SNOMED-termistön peruskoulutuspakettia, eli tavoitteena on saada se valmiiksi tuotantoon ensi keväänä. Me ollaan nyt käännetty se introduction course lähinnä niin, että se olisi tämmöisessä pilotointivaiheessa aika pian. Siinä on ollut pieniä haasteita tämän terminologian suhteen ja vielä ehkä enemmän tämän alustan suhteen, koska siitä on tarkoitus tehdä tällainen Massive Open Online Course, joka olisi sitten saavutettavissa kaikille halukkaille ja voisi suorittaa meidän yliopiston portaalin kautta mistä tahansa. Tämä lyhyesti ehkä tästä tilanteesta. Joo, kiitos. Ja tästä varmasti tullaan kyllä kuulemaan lisää, kunhan toi tuossa edistyy ja valmistuu. Mutta tosiaan tämä on tärkeää, että niin kun on sitä osaamista ja osaamisen kehittämistä meillä myös. Mutta nyt meidän käytetty aikamme varattu aikamme alkaa päättyä. Ja kiitoksia lämpimästi kaikille sekä tänään että noissa aiemmissa tämän vuoden seminaarisarjassa mukana olleille. Ja tosiaan niin palautte ja seurantapyynnöt ja ideat, jatkoideat myös, mitä ette ehtineet kenties kirjoittaa tuonne chatteihin. Ne tulee kyllä talteen otetuksi ja saimme jo muun muassa päivitettyä luokitusstrategian luonnosta tässä kokouksen aikana. Niin otetaan talteen mielellään. Kiitoksia lämpimästi kaikille. Seminaariesitys on saatavilla tosiaan vielä pari viikkoa sitten, kunhan se tuosta saadaan tuonne verkkoon ja materiaalit siellä linkissä, mikä teille tuli. Antakaa palautetta, lähettäkää ideoita, ajatuksia, kommentteja edelleen. Ja toivon mukaan palataan nyt sitten myös tällä otsikolla noissa tulevissa seminaareissa. Niihin myös ideoita, niin lähettäkää tuohon näkyvään osoitteeseen koodistupalveluun. Kiitoksia tältä päivältä teille kaikille. Ja palataan asiaan.